tosiaan nyt oltu tää Rock the Bowl-paikassa. Tää on tämmönen tankotanssiklubi. Suosittelen ehdottomasti. Te kaikki vellihousut ja kusipäät, jotka luulette, että tää on vaan lasten leikki, tää on oikeesti tosi miesten homma. Hilkan! Ohjat, jos se näyttää tältä. Onko pikku apina? Hilkan tangolle. Katsokaa vielä. Tu darra sydäntykyt. Sulla on varmaan ura jossain muualla kuin tässä Joo, mä tiedän, että tää bändi oikeesti kuullaan. Mä varmaan olla seksikkää. Keskiverto-oppilaita vai oliko siellä jotain hiomattomia timantteja ehkä joukossa? Siellä oli pari hyvää liikettä, jotka onnistui tosi hyvin, mutta alkulämmittelyssä poikien kunnossa on kyllä aika paljon parantamisen varaa vielä. Vatsalihaksia ei ollut edes aloittaa, kun ensimmäiset hyytyjä, mutta esitys meni kyllä kivasti. Ihan hyvin opittu. Mitäs mieltä sä olit tästä? Tässä ilmeisesti tapahtui tämmöistä asuvaihtoa tässä jossain välissä, että pojat tuli tänne tämmöisissä alan vaatteissa ja vaatetuksessa. Joo, mä käskin heti vaihtamaan housut. Sä käskit vaihtamaan siis housut pois. No, tämä yhteiskunta menee nyt siihen suuntaan, että pelkällä musiikilla ei pärjää. Pitää niinku tavallaan alkaa sitten niinku myymään seksiä. Me Perttu pikkasen lähemmäksi. Yksi kysymys vielä liittyen tähän rahaan, niin onko tämä miten kallis harrastus? Täytyykö ihoa uusia paljon tässä, kuluuko sitä puhki vai? No, meillä on tällä hetkellä 2 kuukautta 170 € ja saa käydä niin paljon tunneilla kuin haluaa. Joten sopii ihan heteromiehille. Se on hyvä suhde, koska meillä on kumminkin se yli 3000 minniä, joista väkisinkin on aika moni sinkku. Niinpä, sitä mä just meinasinkin. Hei, näihin sanoihin ja tunnelmiin, niin kiitos.